No niin, eli Tokiossa metrolippu ostetaan seuraavalla tavalla. Painamme tuosta valikon English ensin päälle. Sitten menemme tuohon ticket-osioon, painamme sitä kerran, näin. Sitten katsomme tästä yllä olevasta taulusta. Anteeksi, se ei olekaan tämä taulu, vaan se on tämä. Olemme menossa satamaan, sinne on 190 jeniä se lippu, joten painamme taas tuosta English, koska se nyt sitten lähtee se valikko pois. Sitten ticket, ja tuosta valitsemme 190 jeniä. 190 jeniä. Tuosta. Ja nyt kaivamme hieman kuvetta tässä. Tässä kaivetaan vähän kuvetta. Löytyisiköhän se tällaisen? Ja. Eli painamme tästä. Sitten se painamme tästä. Ja 100. No niin, eli sitten painamme tästä English-nappulasta. Ja sen jälkeen tästä. Sitten. Eli painamme tästä English-nappulasta kerran. Sitten valitsemme Fairin, joka on 190 jeniä. Painamme siitä kerran. Nyt kone pyytää laittamaan kolikkoja sisään, joten laitamme kolikoita sisään. Tässä on 200 jeniä, tässä näin. Ja laitamme ne tähän reikään. Työnnämme ne sinne. Ja